hengissä. Rulla. Hyvä. Opa vittu, siitä on saatana 3-1 vastaan, saatana! Anteeksi! Anno! Hyvä, Jukki! Anno, sano mulle jotain! Ai! Hyvä tykinruoka. Hyvä. Niin hyvä tykinruoka. Niin hyvä. Andre! Apua! We will not fall this day. Ja! Ai se menee noin kauas. Lunkkari. Tänne. Ai jaa. Ai. Ole hyvä vaan. Ahahau. Kentaattor. No niin, nyt otetaan taas tiiminä. Muistakaa, kaikki yhtä kimppuun aina. Miks? Mutta puu. Se on... No. Pikku! Hoi! En minä osaa tätä kohon. Pojääden peki! Ai. Ai saatana. Eikä voinu osoittaa. Hoi! Yes! Joo!
my flow. Protect me. En kestä! No perkele! Me voitetaan tää vielä. Kohta voitetaan. Noo! Hyvä, ei tarvi monta voittoa enää. Tätä tappua. Pieksetään ne. Ei se haeta. Tykin ruokaa noussut ykköseksi meidän puolella. Hän ei niin elänyt nimensä mukaisesti. Sitä on nykyään vaikea. Mä saan iskua perille. Kiertää vasen. Erkillä kiertää. Miten se voi kiertää? 10 kertaa saa. Ei saateli, kun oma joku ihlaa tossa, niin tos voi ne mun ammukset. Miksi minä en osu? Oi. Mä vaikutin väärällä värillä. Mä enää ikinä räjäsi puolella. Turpa kiinni ihmällä. Hei, ei ole se karku. Missä? Takanas. Entä? Ei oo monta tappua enää. Tapetaan. Kill! Noo! Backstabber. Taas kerran, kiitos vanhoin. Sori! Sä tulit eteen. Vai tulinko minä takaa? Takaa meitä. Otin minut takaa. Otin sinut takaa pitkällä miekalla. Pois eestä! Ai! Yks tappo vielä! Apeita on ne! Kaikki! Perseeseen! Ei nurkaan, me kalvoa semmoinen oikealle! Verta! Jukka! Älä vahvaa nahkaa vaimoa! Miten voi osua just tuohon sitten, hä? Vittu saa tämä. Ei tää on mahdollista. Tappakaa ne. Yks vielä. Ampuu joustan. Tykin ruoka. Our dream is gone. Rimmi. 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 Tupakkatauko.